Tervehdys. Käydään läpi vielä vähän tarkemmin koulutuksen rakennetta ja näitä teemasisältöjä. Eli koulutus rakentuu näistä seuraavista osa-alueista. Ja pidäthän mielessä, että näihin vaikuttaa se, että oletko valinnut sen 3 opintopistettä, 5 opintopistettä tai 8 opintopistettä. Ensimmäisenä on joka osiossa orientoituminen, ja se on yhden opintopisteen mittainen. Eli siinä suunnitellaan vähän, hahmotellaan oman osaamisen käsikirjoitusta, mitä näiltä opinnoilta odottaa, mitä haluaa tehdä. Lisäksi tässä orientoitumisessa tutustutaan näihin opintoihin, eli katsotaan nämä videot ja sitten myös pieni ennakkotehtävä kuuluu tähän orientoitumisopintoihin. Sen lisäksi on suunnittelu, 1 opintopistettä. Siinä hahmotellaan lisää tätä oman osaamisen käsikirjoitusta ja sitten se avataan Ning-ympäristössä, eli tuollaisessa osoitteessa kuin verkkopeda.ning.com. Ja jotta tämä osion saa suoritettua, niin pitää myös kommentoida muiden suunnitelmia. Eli käydä vähän tällaista vuorovaikutusta niiden käsikirjoitusten välillä. Sitten osa 3 on toteutus. Ja tässä on ehkä laajin skaala. Tästä voi valita yhden pajan tai sitten 3 liittyen teema-alueeseen. Mikä eniten itseä kiinnostaa. Näitä teema-alueita on 4. Tässä on sosiaalista mediaa soveltaen. Siinä on erilaisia teemapajoja, erilaiset oppijat verkossa, tulevaisuuden koulu, tulevaisuuden oppimisympäristö, sosiaalinen, teknologinen, virtuaalinen oppimis- ja kehittämisympäristö. Ja jokaisen näihin teema-alueeseen kuuluu 4 tai enemmän pajaa. Ja niitä pajoja on pidetty syksystä 2011 ja niitä pidetään joulukuuhun 2012 ja keväällä 2013 on vielä joitakin pajoja tulossa. Ja jos et kerkeä pajoihin, niin tallenteita on aina olemassa. Eli jos joku teema kiinnostaa sinua ja huomaat, että voi ei, se paja on mennyt, niin se ei se mitään. Sinä voit palata tähän teemaan tallenteiden kautta. Joka tapauksessa näistä teema-alueista sinun pitäisi valita sinua itseä eniten kiinnostavat ja sitten suunnitella se laajuus, missä määrin haluat niitä hyödyntää omissa opinnoissa. Ja siihen 8 opintopisteeseen sitten koostetaan tällainen oman osaamisen käsikirjoitus. Tietyllä tapaa se on vähän niin kuin tämmöinen henkilökohtainen oppimissuunnitelma, johon sinä keräät näitä oivalluksia matkan varrelta. Mutta tässä 8 opintopisteessä tämä sitten tehdään ja se on noin 2 opintopisteen laajuinen. Ja se esitellään myös Ning-työtilassa. Jos rupeaa mietityttämään, että no mitä, niin joka pajan välissä, joka kuukauden ensimmäinen tiistai 6-8 on olemassa tämmöinen ohjaustila, jonka osoite näkyy tuossa. Siellä on tarjolla henkilökohtaista ohjausta, eli tämä oma ohjaaja Tuija Salminen, tutor-ohjaaja, auttaa hahmottamaan sinua sitten, minkälaista kokonaisuutta lähdet itsellesi rakentamaan. Ja hän osaa myös kertoa sitten, että miten edetä asiassa. Jokaisessa näissä teemapajassa on noin 20 asiantuntijaa, joiden oma työ ja ala liittyy siihen teemaan. Eli sinulla on todella laaja asiantuntijajoukko käytettävissä näissä opinnoissa. Näiden erilaisten teemapajojen aikataulut selviää siitä Tervetuloa opintoihin -kirjeestä. Siinä on päivät kuvattu. Ja näihin opintoihin voit osallistua pääosin verkossa, ihan verkon välityksellä, tai sitten voit halutessasi mennä paikan päälle Mikkeliin Otavan opistolle. Mutta siinä tapauksessa, jos näin päätä tehdä, niin otathan yhteyttä Tuijaan ja kyselet, että miten nämä opinnot olisi parasta suorittaa. Ei tässä vaiheessa muuta kuin, että pähkäile vähän, mitä on tässä Tervetuloa opintoihin -kirjeessä ja minkälaista osaamista lähdet itsellesi rakentamaan. Kiitoksia.